Marko Poppamieheltä morjesta. Meillä on täällä grillissä savu tekeytymässä ja nyt me tehdään pitkään kypsytettyä, savustettua porsaanposkea. Ensimmäisenä meidän täytyy poistaa kalvot, eli meillä on porsaanposkia täällä ja mä näytän miten ne lähtee helposti. No niin, nyt on kalvot leikattu. Seuraavaksi laitetaan kuivamarinaadi pintaa, eli meillä on Poppamiehen Burgers and Ribs rubia ja sitä käytännössä taputellaan sen verran pintaan, kun se hyvin vastaanottaa. Ja tää ei tarvitse oikeastaan mitään muuta, nämä lihat on aika kosteita itsessään, vaan pyöritellään ja taputellaan kauttaaltaan, että kääntää vähän kun toiselle puolelle saatu ja tarvittaessa vähän sitten lisää niin, että sitä on lihoissa kauttaaltaan. Meillä on täällä meidän kuivamarinoidut porsaanposket. Lyödään ne tonne noin 120 asteen lämpöön savustumaan. Se ottaa semmosen 4 tuntia. Katsotaan lähempänä, että milloin on valmista. Ja ei muuta kuin läskitrilliin. No niin, parisen tuntia on nyt kulunut noin 125-130 asteessa. Savun tuotto tässä vaiheessa on jo loppunut, mutta jos sä haluat tehdä tosi savusta, niin sä voit lisätä niitä lastuja. Mut me ei tähän nyt lisätä, mutta sen sijaan nämä porsaanposket niin me valellaan tällaisella Poppamiehen Smoky Apple barbecue-kastikkeella. Eli omena ja possu, niin nehän on tosi hyviä kavereita ja tää sopii erittäin hyvin siveltäväksi grillissä. Sitten vaan penslataan kauttaaltaan. Ja luukku takaisin kiinni. Nyt on kulunut 3,5 tuntia suunnilleen. Possuposkien sisälämpö äsken kun katoin on noin 65-67 astetta. Ja barbecue-kastike on kivasti karamellisoitunut tuohon pintaan. Tässä vaiheessa peitetään ne vielä foliolla, että ne saa muhia, niin sitä kautta ne ei myöskään kuivu. Ja annetaan nyt mureutua vielä lisää. Viedään sisälämpö johonkin 80-85 asteen tienoon. No niin, odotellaan vielä about tunti ja sit se on hyvä. Aikaa on kulunut jo about 5 tuntia ja alkaa olemaan nämä possun posket aika hyvin. Kyllä. Sä voit joko repiä ne, antaa niiden hautua ja tehdä revittyä possun poskea. Tai ihan kokonaisena meillä on ihan sämpylä ja coleslaw salaattia. Sinne parit väliin ja sieltä nälkästä miestä.